Eräs tuntemattoman keskeisistä henkilöistä on Antti Rokka, puhuttiinpa sitten kirjasta tai elokuvista. Oikea Antti Rokka oli aikoinaan 10 vuotta vanhempi niitä poikia, joiden kanssa hän sotaansa kävi. Jokainen hän pelkää, mutta heille tämä pelko lähti aika paljon pois, kun minä juttelin heille kaikki mukaviisiin ja kaikki muuta asiaa siis, että niistä tuli kauhean hyviä miehiä. Ensin oli vähän liikaa rohkeita. Minä sanoin, että ei sitä, sille ei me ollut tullut tämän kuolemaan. Me ollut tullut tappelemaan. Ja ne kauhean hyvin oppi ja tykkäs minusta ja kuunteli, mitä minä aina niillä juttelin. Se on semmoista, että pojat ryhmät työn tekee. Herrat johtaa. Milloin johtaa? Mutta minäkin joskus joudun johtamaan ilman tietämättä. Enkä itsekään huomannut. Pelkäsitkö sinä itse sodassa? Kyllä. Se vaan, jos ei osaa pelätä, niin ei osaa tapellakaan. Mutta mä tarkoitan suojautumista. Joo. Suojautuminen, se on tärkeää. Se on tärkeää, että ja sitten pitää olla nopea. Suojautuminen on niin tärkeää samalla viisi, niin kuin huumori on niin tärkeä kuin ase. Se pitää aina olla, vaikka olisi kuin vaikea, etenkin jos siinä on ketään kuuntelemasi, silloin pitää puhua sitä. Minä koitin pitää sitä yllä, milloin suinkin oli aikaa, mutta se riippuu aika paljon tilanteesta. Mitä tämä sota sinun vaikutti? Minä näin unia aika monta vuotta ja sitten minun tuli sellainenkin, että mä en saanut unta. Minä söin noita unipillereitäkin aika kauan, mutta mun lääkäri sanoi, että ne tekee semmoisen pöhnäksi, että ne on parasta jättää pois. Ja minä jätin ne pois ja noin parikymmentä vuotta, niin sitten se hiljaksi alkoi häipyä ja nyt minulla ei taas olla kauallaan ollut mitään ennen kuin sit näistä käyvää puhumaan. Kaikista niin kysellään kaikki, niin ne tekee kaikki pahaa, että ne taas sitten häipyä, kun ne uudistaa alkaa, niin uusi sota taas alkaa käydä. Niin näistä minä en tykkää jäisi.